Me ollaan Aistinuoret aktivistit ja tänään me puhutaan autismista. Autismi on neurotyyppi, jonka piirteitä ovat esimerkiksi sosiaalisen vuorovaikutuksen erilaisuus ja poikkeava aistikäsittely. Autistit kuuluvat neurovähemmistöön. Tämä vähemmistöasema altistaa meidät syrjinnälle. Vaikka autismia tyypillisesti pidetään häiriönä, meidän mielestämme se on luonnollinen osa neuromoninaisuutta. Sitä ei tarvitse parantaa, sitä tarvitsee vain ymmärtää. Miten suhtaudut omaan autismiisi? No ennen mä suhtaudun tosi negatiivisesti silloin, kun mä ensin sain diagnoosin. Mä jotenkin ajattelin, että musta on jotain vikana. Nykyään mä suhtaudun paljon neutraalimmin ja jopa on oppinut pitämään siitäkin puolesta itsessäni. Joo. Miten kutsut itseäsi? No, tuttujen kesken mä saatan sanoa vaan, että oon autisti, mutta uudempien ihmisten kanssa mä yleensä sanon, että mä oon autismin kirjolla, koska se on ehkä semmonen modernimpi termi ja ehkä auttaa poistamaan sitä stigmaa, mikä on sanassa autisti, joka on ehkä enemmänkin semmoinen, mitä käytetään myöskin paljon haukkumasanana. Miten autismi vaikuttaa elämääsi? No ensimmäisenä tulee mieleen tietenkin aistiherkkyys, joka tietenkin vaikeuttaa meluisissa paikoissa olemista ja monien ihmisten kanssa olemista. Ja sitten tietenkin on se, että koska on niin paljon stereotypioita ja ihmiset tuomitsee helposti, niin on pelottavaa puhua avoimesti omasta autismista. Tällä hetkellä ei kauheasti hyvin vielä ymmärretä, että minkälaisia autismikirjoilla olevat ihmiset oikeasti on. Mitä toivot ympäristöltäsi? No tietenkään en mä voi hiljentää maailmaa, mutta tietenkin toivoisin ympärillä olevilta ihmisiltä sitä, että ymmärrettäisiin paremmin ja ei oltaisi niin tuomitsevaisia. Mitä haluaisit sanoa muille autisteille? Sä oot erilainen, mutta sä et ole millään nimessä viallinen ja älä häpeä sitä osaa itsestäsi. Kiitos haastattelustasi, Viola. Kiitos, armas.